esitelmä vaskitsasta. Käärmeitä on jos jonkinlaisia. On rautanyrkkisiä sovinistikäärmeitä, jotka tykkää lyödä naisia. Pihapiirin suojelusrantakäärmeitä. Paistattelen kalliolla. Hyvää päivää, kyykäärmeitä. Kiinalaiselta horoskoopiltaan käärmeitä, jotka ei luota meihin tiikereihin. Ja eikä mekään sit täysin niihin. On kalisevia, rahisevia, hyvin hitaasti matelevia käärmeitä. On valehtelevia, sadistisia, fasistisia käärmeitä. On käärmeitä lampaan asussa. Käärmekanin tilalla taikurin hatussa. Hunajamäyrän päivälliskäärme, lemmikkikäärme kietoutuneena kaulaa vitriinin suljettuja elinkautiskäärmeitä. On käänteen tekeviä käärmeitä, käärmekielisiä ihmisiä, ihmiskielisiä käärmeitä. Kuuntele! On käänteen tekeviä käärmeitä, käärmekielisiä ihmisiä, ihmiskielisiä käärmeitä. On omenia kaupittelevia käärmeitä. Pensaskäärmeitä sauvojen ympärillä. Yksi odottamassa sun kanssa. Aamun ekavuoroa bussipysäkillä. On käärmeitä, jotka myrkyttää sun tajunnaa. Käärmeitä, jotka lukee sun ajatuksia ja sanoo, että oot tyhmä. On käärmeitä, jotka näyttää tosi sulosilta ja tuntuu sileiltä. Mut sisältä ne on kaikista eniten kipeitä, aina etsimässä parempia bileitä hinnalla millä hyvänsä. On käärmeitä, jotka ei koskaan luo nahkaansa uudestaan. Käärmeitä lentokoneessa päästäkseen tutustumaan Samuel L. Jacksoniin. On käärmeitä, jotka ei osaa soittaa ovikelloa, vaan tulee sun himaan vessan pöntöstä. Käärmeitä, jotka tajuu välttää sua, koska vaikutat ihan pöllöltä. Käärmeitä on jos jonkin moista. Sellaisia, jotka niin paljon rakastaa toista, että leikkaisi vaikka myrkky hampaansa pois ja vaikka pelkää valoa tulee esiin onka loistansa. On tunnevammaisia käärmeitä, tosi tunnevammaisia käärmeitä, hyvin herkkänahkaisia käärmeitä. Anakondia, koobria, kraitteja, mamboja, vielä kangaskäärmeitä, merikäärmeitä, lohikäärmeitä, käärmeitä, jotka haluaisi kävellä. Mut vaskitsa, se ei ole käärme vaan lisko. Se voi tiputtaa häntänsä ja olla kuolessaan yli 30 vuotta. Vaskitsa ei ole käärme. Sitten mietin tuossa matkalle, että onko sulla oikeastaan tavoitteena niin kuin tehdä, dokumentoida lavarunoutteja vai saada niin kuin ihmiset semmosia noloi videopätkiä, että sä voit sit laittaa nettiin. Siis mä saan tästä omaa perversiota nautintoa. Kumpi se pääasia tässä projektissa loppujen lopuksi on?